Jesajan ja Miikan kirjoissa kerrotaan tulevasta rauhan ajasta, jolloin miekat taotaan auran teriksi ja keihäät vesureiksi, koska aseita ei tarvita enää. Nyt mä huomasin Joelin kirjassa päinvastaisen kohdan, jossa Jumala sanoo, että takokaa auranteränne miekoiksi ja vesurinne keihäiksi. Tässä Jumala yllyttää kaikki kansat hyökkäämään Israelia vastaan tässä viimeisessä sodassa. Ja Jumala itse on vastassa, kun ne kansat tulee Israeliin. Lähtekööt kansat liikkeelle ja hyökätkööt Joosafatin laaksoon, sillä siellä minä, Herra, istun tuomitsemassa kaikkia kansoja. Ja siinä viimeisessä taistelussa saa surmansa jokainen, joka on lähtenyt hyökkäämään Israelia vastaan. Mutta jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu, sillä Sionin vuorella ja Jerusalemissa on pelastuneiden joukko. Jäljelle jääneiden joukossa ovat ne, jotka Herra kutsuu. Viimeisen taistelun jälkeen koittaa rauhan aika ja kaikki kansat tulee Jerusalemiin saadakseen oppia tuntemaan Jumalan. Jumala ratkaisee kansakuntien riidat ja Jumala hallitsee kuninkaana ikuisesti. Miekat taotaan auran teriksi ja keihäät vesureiksi. Kansa ei nosta miekkaa kansaa vastaan, eivätkä ne enää opettele sotimaan.